Anteeksi, keskeytys. Huonekaveri kävi hakemassa vähän tavaraa täältä meidän yhteisestä huoneesta. Niin. No eiliset tapahtumat, niin kuin mä nyt varmaan tuossa vaiheessa maininnutkin, niin kun puhuit suunnattomasta epätoivosta, että niin leiriläiset on ajatellut, että on tämmöinen transit-alue, johon he tulee ja jatkaa matkaa sitten siitä kukin omiin kohdemaihinsa. Mutta koska tämä on osoittautunut pitkäaikaiseksi sijoituspaikaksi ja olot on kaameet, niin se ihmisten epätoivo sai aikaan sen, että heille tuli mitta täyteen ja he päätti yrittää toimia niillä keinoilla, mitä heillä on. Tosiaan kohta lähdössä takaisin leiriin, koska siellä tehdään semmosia ympäripyöreitä päiviä. Ja varsinkin koska eilinen päivä oli niin kaoottinen ja niin semmoinen niin se on jännä tää ajantaju täällä. Muutkin vapaaehtoiset sitä sanonut, että pari päivää tuntuu viikolta tai parilta viikolta ja on niin älyttömän fyysisesti intensiivistä työtä hirveässä kuumuudessa ja tietenkin myös henkisesti, että parin tunnin päivä tuolla tuntuu 80 tunnin työpäivältä. Mulla on vielä se, että kun mä ensimmäinen päivä, jolloin mä saavuin leiriin, sieltä syntyi tää kapina toisina päivinä, sitten se kärjistyi ja tuli pidätykset ja tavallaan jos tuolla leiristä nyt mitään niin sanotusti ihan normaalia päivää voi sanoa, että olemassakaan, niin mä en ole ainakaan vielä nähnyt semmoista. Mutta toisaalta sitä mä oon kyllä kuullut kaikilta vapaaehtoisilta, että koko ajan tapahtuu jotain, joka vaatii semmoista silleen, että suunnitelmat menee uusiksi. Joo. Mä oon kiitollinen siitä, että mulla on tämmönen mahtava huonekaveri. 66-vuotias mies tosiaan, teksasilainen mies, joka on Vietnamin sodan veteraani ja kokenut vaikka mitä elämässä. Ja hän suhtautuu muuhun silleen vähän niin kuin lapseensa. Ja hänellä on auto vuokrattuna. Mä pääsen kulkemaan hänen autolla. Täällä olisi ihan aika pulassa ilman autoa. Tai siis ihan mahdotonta olla ilman autoa. Että ne, jotka vapaaehtoisesti oli autoja, kulkee sitten niiden mukana, joilla on. Ja tosiaan sit sain jakaa hänen kanssaan tänne huoneen ja muutenkin siis on semmonen iso tuki täällä. Täällä on tosi tärkeää se vapaaehtoisten keskinäinen tuki. Joo. Täytyy varmaan alkaa pukemaan ja lähteä leirille. Siellä on taas tulossa pahtavan kuuma päivä. Se on ehkä se niin kuin tavallaan, mikä asettaa suurimmat haasteet itselle tässä työssä, on se kuumuus. Jatkuva kun on semmoinen yli 30 astetta lämmintä ja sitten kun työskennellään teltoissa, jossa lämpötila nousee helposti 50, niin se on semmoinen aikamoinen pitää juoda ihan älyttömiä määriä ja tulee helposti pää kipeäksi ja pitää olla tarkka kuulostella omaa oloa.
Joo. Mutta mä palailen varmaan taas illalla, jos yhteyttä